29.6. olin tässä samaisella laiturilla viimeksi. Mulla kävi eilen vähän hassusti tuolla Kokkola-lavalla. Taas yritän nyt jotenkin päästä tämän asian yläpuolelle. Tää ei ole henkisesti helppoa. Multa on moni kysynyt, sattuuko suhun, ja sattuu, joo, mutta ennen kaikkea tuohon niin pääkoppaan, koska mulle on tosi vaikea mennä lavalle silleen, että mä en voi tehdä mun duunia täysillä, ja se harmittaa todella paljon, koska siitä tulee sellainen olo, että mä petän kaikki, mä petän yleisön. Mun koko presenssi siellä perustuu energian luomiseen, ja se on yhdellä jalalla huomattavasti vaikeampaa kuin kahdella. Mut se tilanne, että mä jättäisin keikan välistä, niin se on mahdoton. Ja mä haluan oikeasti kiittää kaikkia tsempistä, koska se merkkaa mulle tosi paljon. Ja jengi on antanut niin paljon tukea, kertonut mulle, että mä pystyn loistaa siellä lavalla, vaikka mä en pysty ihan normaaliin suoritukseen. Tämä ihminen pystyy mihin vaan. Hänet on tehty alumiinista. Hänet on tehty taivuttamattomasta teräksestä, joka ei ikinä sula. Hän tykittää, hän painaa, hän jumalauta, hän on kova. Tää tuntuu jotenkin siltä, että ympyrä on todellakin nyt sulkeutunut, koska täällä minä vedin ensimmäisen keikan pyörätuolilla. Ja nyt on meidän kesän viimeinen viikonloppu käsillä, ja mä oon taas noussut takaisin sieltä tuolista tekemään sitä, minkä mä parhaiten osaan omilla jaloillani. Kiitollinen siitä, että mä selvisin. Mä oon kiitollinen teille kaikille siitä tuesta, minkä ootte mulle antanut. Mä oon kiitollinen mun bändikavereille ja kaikille, jotka mua kantoi ja tuki ja lohdutti tämän vaikean jakson aikana. Ja mä haluan sanoa kaikille teille myöskin sen, että mitä tahansa elämässä tapahtuu, koska elämässä tapahtuu kaikkea. Kaikki ei aina mene hyvin tai niin kuin sä oot suunnitellut, mutta muistakaa se, että asiat järjestyy, ja uskaltakaa tehdä kaikkenne, vaikkei tilanne olisi optimaalinen. Uskaltakaa siitä huolimatta tehdä täysillä. Koska mä päätin sen, että mä en jää tulemaan makaamaan, mä en jää kotiin masentumaan. Mä teen keikat ja mä teen ne ilon kautta, ja mun mielestä mä onnistuin. Ja siitä mä taputan itseäni olkapäälle. Hyvä Tiina. Ja tänään vedetään niin timanttinen keikka täällä Iskelmä Himoksen syttäreillä, että mä ootan tosi paljon, ja tässä illassa on myös muutakin taikaa, koska meidän kaikkien mamat, eli meidän äidit, bändin kaikki äidit on tulossa tänne. Ja se on hienoa esiintyä, kun on rakkaita. Ja mä oon tosi onnellinen, että pystyn tänään tekemään sen normaalisti seisten. Joten pistetään kesäpurkki tyylillä. Pistetään todellakin kesäpurkkia. Enkä paikalleni jää. Let's go! Kiitos. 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 Hyvin hoidettu. Poika ei ole täällä. Kyllähän. Sun täytyy täällä rajusti rakastaa. Me just niinku Tori-Nieminen. Se hyppää vaan silmät kiinni, vaikka suihku lähtee
Valentine, good afternoon. Himos kohteli jälleen erinomaisesti. Oli Iskelmä 24V-synttärit. Aikamoiset bileet. Ei jäänyt kerrottavaa. Tai jossiteltavaa. Kerrottavaa varmasti on paljon. On niin huippua. Bussin kutsuva peruutustutko kuuluu. Mun pitää varmaan lähteä tästä. Toivottavasti nähdään taas ensi vuonna täällä. Tää olisi hienoa. Näkyykö kun mä vinkkasin silmään? Ei se näy. Siinä oli pieni teaseri. Sulla oli puku mukana. Ajattelin vetää ehkä tänään sillä. Ulkokeikka kuitenkin. License to Feel. Niin. Mun raikas iloinen. Tää on kyllä kiva paikka. Tulee kotoisa fiilis. Vielä kun olis päässyt uimaan tonne, niin olisi ollut jees. Ehkä ensi kerralla. Kohta Johannes peruuttaa sun päälle. Se minunkin päälle. Oli semmonen ilta Himoksella. Ja sitten Seinäjoelle. Ensin Lehtimäki-opistolle tapaamaan nuoria. Sitten Seinäjoelle tapaamaan Meet & Greetissä ehkä jopa lapsia, nuoria, senioreita. Tää on ihanaa, että saadaan tavata niin monenlaisia ihmisiä. Ja illalla vetään keikka Ideaparkissa. Ja huomenna Kokkolassa. Sitten se on aika lailla siinä. Meidän kesä 2024. Ai. Loppusuora häämöttää. Ja nyt lähdetään. Mun kassi painaa ihan pirusti. Mä en oikeesti tiedä mitä tää on. Aamuiset terveiset. Silmäpussini eivät voi hyvin. Hyvää päivää. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Okei. Melkoinen vastaanotto. Sellainen olo, kun oltais voitettu joku MM-kulta Suomelle. Kengännau. Mie. Mistähän tuokin tuli? En mä ole mistään Lappeenrannasta. Mahtavaa vastaanotto näyttää olevan täällä. Hauska. Noniin. Joo, noniin. Se on mun vanha futiskaveri ja vanha risteilykaveri. Moikka seuraava. Täältä tullaan. Saako veti uusiksi? Otetaan kaikki kameraan ja laitetaan hymy huulille. Miten hymyillään ihan hirveän lujaa. Sain Annalta hänen CD, missä on hänen omia kappaleita. Tästä lähtee kuule sun musiikkitaivaan ura kuule kiitoon. Eikö lähde? Me vaan rohkeasti juoda. Näin menee! Hyvä. Ai että. Sydän sulaa isosti. Ihania ja kaikki tärkeitä, muistakaa se. Hei! Heippa! Heippa! Sulla on siellä kaveri. Yksi vai useampi? Jos sitten viitti sanoa Kaksi ihmisille, että kaveria. kameroita valmiiksi. Eli teitä on 3 hengen. Oi on paras! Mulla on sille PP on best. Mulla on sille myöhäinen synttärillä ja täällä on 50 käsikorvaa. Hyvä fiilis. Todella hyvin Kuljetuksille. Ota keikkaa innolla. Keikkaa odotetaan innolla.
Nähdään keikalla! Mikä tää on? Tää on norsu! Meidän perheeseen tuli norsu! Se on PP-Antti. Mikki norsu! Onko ihan hirveän kokoinen? Olipas taas melkoinen meet and greet. Huhhuh. Harmittaako aikaloppu kesken, mutta ei voi mitään. Aikaloppu todellakin kesken. Siis harmittaa niin paljon. Miksi? Joo, meet and greet Tiian tyyliin, eli ei 1 eikä 2 eikä 3 rannekorua, vaan hänen mukaansa 50. Mä en tiedä mitä mä näillä enää teen, mulla siis pursua niinku asiat. Matti on just tulossa. Mulla on siis hyvä idea. Kerro. Mulla on itellä kanssa noit ihan hulluna. Mä ajattelin, että mä teen jossakin vaiheessa Emma Kaalaa asun noista. Ja siis se olisi tosi makea oikeesti toteuttaa, vaikka koko bändille. Että niinku, meillä olisi ns. Hyvään tarkoitukseen menevän. Noistahan sais kun vaan tekis. Fanilahjoista siis. Fanilahjoista. Tää niinku tohon lanteelle saa siinä. Tietenkin siis silleen, että jos käyttäis kaikkia fanilahjoja. Tämä niinku sidottais tohon mun hyötäisille. Sitten jos takaosaan keksii jotakin, mutta tää olisi myös hyvä sitten kun meet jatkoille, koska sit jos sä kaadut, niin tää pehmentää sopivasti sitä kaatumista tälleen. Tää on sellainen sumopaini fiilis. Joo, kehitellään. Kyllä tästä hyvä idea vielä tulee. Mä sanoisin Aapolle, että teet tälle asialle jotakin, että nyt mä tajusin. No niin, nyt Tiina Maria siihen. Okei, no niin, nyt kaikki, katso tänne, sitten. Ota, hengitään sisään. Se flippas! Officially! Koittakaa olla vielä kerran. 24 vuoden loput keikat peruttu. Rakkaudella näitä tehdään. Ole hyvä, tämä on juuri sinulle. Mikä oli kysymys? Ketkä on käynyt savityökerhossa? Mitä sä teit? Mä kävin myös posliinimaalauksessa. Mä oon harrastanut käsitöitä, kaiken näköistä. Posliinimaalauksessa. Mäkin olen harrastanut käsitöitä, mutta en muista, että olisin tehnyt savitöitä. Mutta entä, ootko maalannut posliinia? No just, että oot sä tehnyt käsitöitä, mutta niihin liittyy posliini. Niin. Ehkä, mutta savityöt ei Sä et liity. ole ehkä maalannut posliinia, mutta savitöissä oli se makkaratekniikka, joskin millä tehtiin silleen. Tehtiin semmoisesta makkaraksi niinku niitä saveja ja sitten siitä niinku pyöriteltiin semmoisia niinku maljakoita tai jotakin vastaan. Sitten ne laitettiin siihen laitteeseen ja treijattiin silleen niin kuin näin ja sitten hiveltiin vedellä ja tehtiin tälleen. Ja Enpä ole itse kyllä käynyt savitöissä, ainakaan tollasessa. ja sitten ne Pajamajassa joskus. Pajamajassa On savitöitä nekin. posliinimaalaukset oli sitten semmoisia, että se oli semmoista niinku ohuella pensselillä niinku maalattiin sitä posliinia silleen niinku hienoja semmoisia vähän niinku porsliinikuppeja ja pieniä maljakoita ja kyllä kaikennäköistä tuollaista pienenä on harrastettu. Nyt sitä sitten nimmaroidaan täällä. Melkein sama asia siis, eli tästä kaikesta savityöstä ja muusta on hyötyä nyt kun kirjoitamme tässä pikkusen Kyllä se, minkä nuorena oppii, se vanhana taitaa. Että ei muuta kuin jäljellä. YKK! Vielä on kesä jäljellä, vielä tulee kauniita päiviä. Vielä voi löytää ystävän, vielä tilaisuuden saat. Kesän viimeinen Kokkolassa, come on! Tässä kohtaa jo kaikille ihanille ihmisille kiitos kesästä.
On ollut melkoisen moinen kesärundi. Huhhuh, hei. Tää on Thank yksi you. mieleenpainuvin kesä ikinä. Kesä 2024 jäi mieleen monestakin syystä. Se oli Nyt siinä. painetaan tää maaliin. Meni kyllä myöskin nopeasti. 43 keikkaa elokuun alusta tähän hetkeen. Tai 42, kohta 38 43. ainakin. 38 oli elokuun loppuun. Sitten vielä tähän hetkeen, kun nyt ollaan syyskuun puolella, niin 43. Iha! Ja sitten Nyrkitetään fistit. Se on viimeinen. se on viime. On muuten hieno paikka tää Oh, Snellman-sali. todella. Päästään vähän niinku korkkaan täällä. Kyllä, tuoksuu niin uudelle kaikki. Ei kauaa tuoksua enää. Ei meidän kyllä asut ei tuoksunut uudelle tuolla äsken. Se oli vähän niin kuin olisi lätkäpukukoppiin mennyt Me hermeksen tultiin tiloihin. heti saastuttaa tää paikka. Mutta Kokkolassa viimeis kun esiinnyttiin, niin siellä sattui ja tapahtui lavalla. Ja toivotaan, että nyt menee vähän paremmin tänään. Niin, tää on eka kerta kun Kokkolaan loppuu. Simo, Täällä ollaan. tuukko meidän kyläbaarin pitäjäksi? Ja aina, milloin vain tarvitte. No niin, Tänään tarvitaan. siis lavalle. It's a deal. Meillä tulee lavalle oma kyläbaari, niin tuut meidän Siinä kyläbaarin pitäjäksi. juhannusyön biisin jälkeen seuraava biisi, niin Loma! Ja minä menen nyt suihkun kautta Portugaliin. Suoraan kautta, kulkematta lähtöruudun kautta. It's a wrap! 43 kautta 43! Kesä 2024 paketissa! Uskokaa tai älkää. Niin se alkoi ja niin se loppui. ja keikathan jatkuu 27. syyskuuta sitten Rukalta ja 28.9. ollaan Lapuan Latosaarissa, että tulkahan mukaan. Ja me tehtiin ihan mieletön keikka äsken täällä Kokkolan Snellmanin salissa ja käytiin suihkussa ja nyt lähdetään takaisin Helsinkiin. Joo, me käytiin suihkussa. Mutta tuntuuko samalta nyt kun viime vuonna Kokkolassa, kun oli vikakeikka ohi, tuntuuko samalta vai erilaiselta? Joka kesä vikakeikka. Joka kesä Ai vikakeikka. ihan, muuten perinne. Tuntuuko samalta vai eriltä? Mun tuntuu vähän eriltä. Mulla tuntuu nyt vähän eriltä, kun mulla on nää pastorit. Joo. Tää on niinku bändirakkautta, että kun mulla ei oo omia puhtaita alusvaatteita. Niin Mä muistan ainakin sen, että Ballroom with no balls. Raipe tietää. mä tiedän ainakin sen, että mä taidan olla pikkasen niinku väsyneempi kuin viime vuonna. Okay. Joo, sama fiilis kyllä. Joo. Mutta väsynyt ja onnellinen. Kyllä. Kiitos kesä. Kiitos Kiitos kesä. kesästä. Olit ikimuistoinen. Tehdään vielä näin. YKK. It's a wrap!